tämä iltapäivän loppusessio. Ja tässä joku voi sanoa, että nyt alkaa paneelikeskustelu. Kun me suunnitellaan näitä, niin mä en ole halunnut käyttää sanaa paneelikeskustelu, koska useimmat paneelikeskustelut on tolkuttoman tylsiä. Siinä jokainen panelisti sanoo sanansa ja sitten aika loppui siihen, jolloin se on silloin sarja pieniä esitelmiä. Niin se ei ole keskustelun ajatus. Keskustelun ajatus on se, että me ollaan tässä kaikki 6, tai minä ja 5 asiantuntijaa, ja me vaihdetaan ajatuksia ja katsotaan, että mitä kunkin omat ajatukset panee muiden ajatuksia liikkeelle. Siitä teemasta, joka nyt on valittu. Ja tämä on diktatorista. Me olemme valinneet teemaksi varautumisen ja huolen ja ennakoinnin. Ja se on ihan tarkoituksella se, kun meidän koko päivän teemana oli palvelut, tarpeet muuttuvat ja palvelut mukautuvat. Ja tämä ennakointi kuuluu siihen osaan, että ne tarpeet saattaa muuttua myös tulevaisuudessa ja sen voi vähän arvata, mitä tarpeita sitten tulevaisuudessa on. Ja ennakointi on sitä. Ja suunnittelu on siihen varautumista ja sen helpottamista, joka sitten on sen muuttuneen tilanteen edessä ja voisi siis toimia paremmin, sujuvammin, asiakaslähtöisemmin ja mitä tahansa. Mut mitä se sitten on? Minkälaisiin meidän asukkaiden, asiakkaiden, tulevien asiakkaiden huoliin tai riskeihin varautumisesta kannattaisi puhua? Minkälaisia ajatuksia teillä on, kun suostuitte tulemaan tänne ja sen jälkeen olette ehkä jonkun kerran asiaa miettineet? Samalla kun avaatte suunne, niin kertokaa, kuka olette ja mistä tuutte. Kuka aloittaa? Aloitatko Mia? No, minä aloitan keskustelun, katso päätä aina. Elikkä, joo, minun nimeni on Mia Inna ja tulen Etelä-Karjalan sosiaali- ja terveyspiiristä, tuttavallisemmin ehkä Eksotesta, ja toimin siellä palvelupäällikkönä ja minun vastuualueena on hoiva- ja palveluasuminen. Ja mitä sun ajatuksia tässä on? Aha, selvä. Niin, mihin lähdetään? Listassa on monta aihetta, mutta jos nyt me ehkä katson tällaisen asumisen puolelta enemmän toki varmaan sitten kotihoitoakin, mutta että jotenkin kun mietitään näitä asumisen ratkaisuja niin tosiaan aamun ensimmäisessäkin esityksessä tuli esille se, että näitä erilaisia kevyempiä asumisen ratkaisuja meillä tulisi olla, niin jos nyt ajatellaan ihan meitä suomalaisia, ketkä ei välttämättä vielä olla täyttänyt 75 tai se häämöttää tuolla tulevaisuudessa, niin varmaan siinä jossain vaiheessa niin kuin jokaisen meidän pitäisi alkaa miettimään niin kuin tätä asumisen ratkaisua. Se, että jos asun jossain maalla, niin tiedän sitten, että meidän välttämättä pysty saamaan sinne niitä palveluita ihan, mitä joku kaupungin keskustassa saa. Että pitäisiköhän ehkä ajatella sitä osakkeen hankkimista sieltä lähempänä keskustaa ja maa, vai olenko sitten onnellisesti täällä ja yritän pärjätä ehkä vähän pienemmillä kotiavuilla ja onko mulla tukiverkostoa, ehkä omaisia tai sellaista naapurustoa siinä sitten, että ketkä vois sitten auttaa. Ja toisaalta sitten ihan tällaisille kunnan päättäjille ja ketkä tekee tätä kaavoitusta, niin miettii se, että kun rakennetaan, niin ne olisi tällaisia esteettömiä ja niissä on todellakin mietitty, että me voitaisiin asua siellä ihan loppuun saakka, että sen takia meille ei tulisi niin kuin sellaista tarvetta.
hakeutua. Kiitos Mia. Nyt kun seuraavat puhuu, niin mä teen pienen ohjausliikkeen. Nimittäin ensimmäisenä ajatukseni olisi, että mietitään, mitkä ne on ne huolet ja riskit, joihin voisi varautua. Nyt sä hypesit aika nopeasti ratkaisuihin. Me palataan niihin ratkaisuihin. Mut mietitään ensin, että minkälaisia tämmöisiä varautumisen asioita pitäisi olla. Haluatko Leila aloittaa siitä? Terveisiä Tampereelta. Mä olen Leila Mäkinen ja olen Tampereella kotihoidon ja asumispalveluiden erikoissuunnittelija. Ja kun mä tämän aiheen sain, niin mä katson näitä nyt etupäässä kotihoidon kannalta, koska mä oon siellä itse ollut pitkään aikanaan töissä ja sitten kehittämässä ja muuta sen jälkeen. Nyt toki kuuluu tehtäviä vähän laajemminkin vanhustenhuolto, mutta kun mä sain tämän teeman tai tämän otsakkeen, niin mä lähdin aika paljon miettimään sitä, että se huoli mistä ja kenenkä huoli ja koska se huoli on. Ja tässä on aika pitkät listat, mulla en mennä näitä kaikkia lue, mutta siis siihen, että kenen huoli, onko se asiakkaan, omaisen, hoitajien, onko se meidän johdon, onko se maakunnan, onko se minkä taso huoli, koska se aika paljon vaikuttaa siihen, että miten lähdetään asiaa käsittelemään, mutta että kumminkin, jos mä lähden nyt sinne asiakastasolle, niin mitä meidän kotihoidon ne huolet on, mistä ollaan murheissaan, mitä mietitään, niin on se yksinäisyys, ikäihmisten yksinäisyys ja turvattomuus, se tulee esiin kotihoidossa paljon. Sitten se, miten sitten onko niitä omaisia, onko ystäviä, taloudelliset asiat, niistä puhutaan, maksut nousee kotihoidossa meidän kaupungissa ainakin tässä ja se, että riittääkö asiakkaan rahat siihen palveluun, mitä hän tarvii tai mitä pitäisi saada. Sitten tietysti ne sairauksiin liittyvät, kaikenlaiset lääkitykset, toimintakyky. Siis tämä on hirveän monisäläinen tämä asiakkaan, että se miten me ajatellaan, että mitä huolia hänellä on tai mikä niin kuin aiheuttaa siihen hoitoon sitä huolta. Sitten se yleensä kotona selviytyminen ja sosiaaliset kontaktit, aktiviteetin väheneminen, masennus, ikäihmisten päihdeongelmat. Siis tämähän on tämä kirjo ihan tolkuttoman iso, mitä siellä voi vastaan meillä tulla asunto. Ja tässä oli edelleenkin puheenvuoro, että minkälainen se asunto on, mikä on se asuinympäristö ja paloturvallisuus ja kaikki tämän tyyppiset asiat. Ravitsemus. Meidän kaupungissa otetaan se varmaan aika isoon syyniin kyllä tässä ihan on nytkin ollut, mutta vielä enemmän mietitään sitä, huoli siitä. Ja kaikki tämmöiset sitten, miten se asiakas sen elämänsä kokee, onko se kaos menossa, mielen kaos, ahdistus, pelko. Ja sitten tietysti se, että jos tässä on huoli mistä ja koska se huoli tulee, onko se koko ajan siitä asiakkaasta, onko se jossain akuutissa tilanteessa, reagoidaanko me vain silloin vai erityisesti silloin. Ja sitten se tilanteen muuttuessa, tilanne voi muuttua vähitellen toisenlaiseen suuntaan tai sitten se voi tosiaan olla se yhtäkkinen muutos sen asiakkaan tilanteessa. Että kyllä tämä aika monisäläinen asia tämä huoli on, kun lähtee oikein laajasti miettimään, mutta että ehkä se yksittäisellä kotihoidon työntekijällä tai tiimillä tai lähipalvelualueella, kyllähän se ennen kuin pitää katsoa tietenkin se asiakkaan kautta se ja yksilöllisesti. Ja sitten se, että onko meillä aikaa siihen, pitäisi olla, mutta onko meillä aikaa paneutua riittävästi. Että sekin on yksi huoli. No, aloitetaan. Pitää ottaa varmaan lähemmäs. Okei, kuuluuko nyt paremmin? Vähän koittaa sitten. No, mun nimi on Maarit Lind ja toimin Espoon kaupungilla pitkäaikaishoidon asiantuntijana. Ja mä en ole valmistautunut ollenkaan näin hyvin. Mulla on tämmöinen paperi, mä kirjoitan sitä mukaan ylös näitä sanoja, mitä nämä ihmiset täällä puhuu. Mutta pohdin tätä huoli- ja riskiasiaa, että kyllä mun mielestä, jos on niin kuin
tavoitteena se, että kotihoito tai koti on se asia, mihin nyt pitää panostaa, niin kyllä se huoli on myös siellä, että mihin me riitetään. Ja riitetäänkö me sitten niin kuin ammattilaisina ja tarvitseeko meidän ammattilaisina riittää, että onko meillä kaikki keinot käytössä, mitä tässä valtakunnassa on tarjolla ja ollaanko me keksitty, voidaanko me keksiä vielä lisää niitä keinoja. Nyt mä menin jo keinoihin, piti puhua niistä huolista, mutta huoli on myös se, että kun puhuttiin tästä perhehoidon lisäämisen tarpeesta ja löytyykö perhehoitokoteja ja onko omaishoitajat kuinka jaksavia. Ja tämä on niin kuin suuri huoli, että jos me niin kuin ajatellaan sitä, että me niin kuin panostetaan sinne kotiin ihan vanhuspalvelulain mukaisesti, niin kyllä se niin kuin huoli on myös siinä, että onko kaikki keinot käytetty vai löydetäänkö me uusia keinoja ja innovaatioita lisää. Mä oon Lea Pyykkönen ja mä oon Kauniaisten kaupungin omassa hoivakodissa osastonhoitajana. Hoivakodissa on 20 asukaspaikkaa, sitten on intervallihoitoa ja pienimuotoista päivätoimintaa. Meidän asukkaat on kaikki vaikeasti muistisairaita, että CPS on siinä viiden kieppeillä ja ADL on siinä viiden kieppeillä ja katselen näitä asioita siis hyvin niin kuin ikääntyneiden ja tosi muistisairaiden näkökulmasta näitä meidän huolia. Mutta näissä mä yritin miettiä sille, että mikä mun huoleni on tulevaisuudessa niin kuin yleisellä tasolla, kun resursseja ei tule lisää, eikä rahaa ole lisää luvassa, että miten tämä hyvä hoito voi toteutua, ja etenkin saattohoito, että toteutetaan se niin, että se on inhimillistä ja hyvää. Ja sitten tämän päivän aikana niin kun yksi asia nousi myös lisää näistä omaisista, että täytyy myöntää, että itsekin olen nähnyt heidät vähän resursseina, että kuinka kääntäisin ajatuksen siihen suuntaan, että heistä tulisi niin kuin kumppaneita tämän asukkaan hoitamisessa, että mihin ne häviää siinä matkalla sieltä kotoa tänne ympärivuorokautiseen hoitoon, että ajattelin, että työstä tätäkin asiaa tämän päivän jälkeen vähän lisää. On monia yksittäisiä huolia niin kuin siellä arjessa, siis tosi paljon kaikenlaisia. Mutta että tosiaan ehkä omalla kohdalla ne kiteytyy siihen, että miten näissä niukkenevissa voimavaroissa, että hyvää hoitoa voidaan toteuttaa ja ylläpitää. Joo, mä oon Sanna Ahola Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja mun tausta on vammaispalveluissa ja sen lisäksi mä oon koulutukseltani lakimies. Mulla on ehkä vähän erilainen tulokulma näihin, eikä nyt sitten suoranaisesti kokemusta sitten iäkkäiden ihmisten arkipäivästä muuten kuin toki niin kuin lähipiiristä. Mutta mä ajattelin semmoista asiaa, kun Matti tämän aiheen esitteli, että ehkä semmoinen asia, joka ainakin siis herättää huolta niillä ihmisillä, joilla on joku etenevä sairaus tai vamma, niin on se semmoinen asteittainen hallinnan loppuminen siitä omasta elämästä. Ja siinähän tietysti liittyy monta asiaa. Eli se, että, tai monet niistä huolista, mitkä tässä tulee esille, niin osittain liittyy just siihen, että kokee, että on enemmän ja enemmän muiden armoilla, eikä pysty vaikuttamaan asioihin, ei tule ymmärretyksi, eikä välttämättä tule kuulluksi, vaikka olisikin siis niin kuin hoitohenkilökunnalla hyvää tahtoa siihen, että yritettäisiin ymmärtää. Et mä myös lähdin hirveän keinokeskeisesti miettimään tätä, en mene siihen nyt, mutta ajattelen, että se on yksi sellainen asia, mitä pitäisi miettiä, että millä tavalla ihmisellä pysyisi sellainen tunne, että hän jotenkin on niin kuin subjektina siinä elämässään ja että se tunne vielä jollain lailla sitten perustuisi faktoihinkin. Okei, hallinnan menetystä. Herää. Ensin. Tästä täällä painaa nappua. Joo. Mä herään silti henki. Pitääks mun sitten kuitenkin kumarella lähemmäs? Yritetään uudestaan. Huolia koko väestöstä, huolia riittävyydestä ja siitä, että
että onko kaikki keinot käytössä ja asiakkailla on kaikkia mahdollisia huolia joskus aika hallitsemattomana sotkuna vielä, että ei ole ihan edes selvää, mistä se nyt on niin kauhean huolissaan. Sitten tehdään, tavataan oikea ihminen, eikö niin, siellä kentällä hoivakodissa tai kotihoidossa, ja hänellä on jonkinlainen pelko hallinnan menettämisestä, ja sitten sanotaan, että tämä on se palvelusuunnitelma, mikä nyt näyttäisi olevan sulle riittävä, kun on tehty tietysti kaikki palvelutarpeiden selvittäminen ja rajarviointi, ja tiedetään sieltä kapsit, jotka hälyttää, että tämmöisiä, ja sitten me tiedetään, aha, selvä, nyt me osataan hoitaa tätä tilannetta, joka on nyt. Ja tämä on se, mitä mä haluaisin katsoa, että tämä keskustelu, että uskotaan, että te osaatte hoitaa sen tilanteen, joka on nyt, riittävästi. Ja uskotaan, että pystytte hyvällä omalla tunnolla, riittävän hyvällä omalla tunnolla sanomaan, että kyllä tämä riittää nyt. Mutta millä sitten, mitä tekee sitten sen varalta, että vaikka tilanne huononiskin, vaikka se vävypoika sitten ratkeisikin ryyppäämään, niin siltikin voidaan tehdä jotakin. Tai se sairaus iskee uudestaan niin pahaksi, että taas kivut on sietämättömät. Sitten taas on keinot, mitä tehdä. Tai tulee se saattohoitovaihe, osataanko me toimia siinä kohdassa oikein. Niin tämän sorttisia asioita näistä, mitä näiden ihmisten ja heidän omaistensa huolia me voitaisiin lievittää sillä, että me ennakoidaan, tehdään jotakin, joko siihen hoito- ja palvelusuunnitelmaan tai jotain muuta, joka antaa sen hallinnan tunteen, että paitsi että nyt riittää, niin no kyllä se sitten selviää, vaikka kävisi huonostikin. Kuka haluaa jatkaa tästä haasteesta? Mä voin jatkaa tästä, en tiedä meneekö ne ihan tuohon asiaan ihan täysin tämä, mutta siis se, että kyllä mä lähden siitä, niin kuin tässä nyt Matti sanoi, että lähtökohta on se, että henkilökunta osaa, mutta siis asiat muuttuu ja asiat kehittyy ja hoitomenetelmät kehittyy, että kyllä semmoinen jatkuva osaamisen lisääminen on yksi mun työ, mitä mun pitää meillä hoitaa ja järjestää kaikenlaisia koulutuksia, mutta se tarve on ihan mahdoton. Tai siis niin kuin iso, että aina pitää olla niin kuin ajaa hermolla ja antaa niitä työkaluja sinne työntekijöille. Se on yksi iso asia. Ja sitten se omahoitajuus on myös mun mielestä tärkeä. Että siellä on omahoitajat oikeasti olemassa niillä asiakkailla, jotka tuntee sen asiakkaan asiat sillä lailla keskimääräistä paremmin kuin muut hoitajat, kaikkien tietysti täytyy jotakin tietää, mutta sitä meillä on mietitty, se omahoitajuuden laatua, että mitä se on. Ja sitten kun täällä on ollut aikaisemmin tänä päivänä eri yhteyksissä sitä, että kun niin kun henkilökunta vaihtuu niin paljon, että katoako se omahoitajuus sit siinä, sitä me on meillä mietitty aika paljon. Mutta sitten kyllä se semmoinen ennaltaehkäisevä ja sitten se asiakkaan oma rooli ja aktiivisena pitäminen tai pyritään niin kun pitämään aktiivisena ja ottaa mukaan eikä tekeen puolesta. Että ne on isoja asioita, mitä meillä mietitään koko ajan ja yritetään kehittää niitä ja eri ammattikuntia ottaa mukaan. Että jos se lääkärin roolia meillä nyt kotihoidossa vahvistetaan ihan selkeästi tässä ja se on meillä ainakin semmoinen, mikä sitten tulee toivon mukaan näkyy. Mutta sitten semmoinen iso asia, mikä mua on huolestuttanut ja varmaan meillä muitakin, niin se semmoinen akuutteihin asioihin reagointi, että ei päästettäisi asioita siihen asti, että pitää lähteä sinne päivystykseen olemaan, vaan että työntekijät osaisi ennakoida tai nähdä niitä asioita, kun ne on vasta kehittymässä, eikä sitten vasta tehdä jotain, kun se asia on ikään kuin päällä. Mutta kyllä semmoinen moniammatillisuuden kehittäminen on tärkeä. Ja fysioterapia meillä tulee varmaan entistä vahvemmin mukaan kotihoito ja toimintaterapia ja tämmöinen. Mä luulen, että kun näitä asioita meillä
Tampereella viedään eteenpäin, niin se näkyy siellä asiakkailla, pitäisi näkyä ja näkyy sitten siellä omaisillakin. Et vaikka nyt resurssit niukkenee, mutta siitä huolimatta niin laatua voidaan kyllä koko ajan kehittää. Sanna. Joo, mä ajattelin sitä tässä, että millä tavalla sitten olisi mahdollista lievittää niiden asiakkaiden sitä huolta, koska siis tietenkin on tärkeää se, että ennaltaehkäistään niitä mahdollisia kriisitilanteita, mutta sehän ei ole kaikki, vaan että jos ja kun syntyy niitä sellaisia tilanteita, joissa sitten yhtäkkiä sen kriisin keskellä sitten vaikka nyt kotihoidossa olevan tai siis kotipalvelun asiakkaana olevan henkilön sitten kaikki asiat onkin solmussa, jossa vaikka äkillisesti menee huonompaan kuntoon, niin sellaisiin asioihinhan voi sitten varautua. Että jotenkin mä kokisin, että olisi hirveän tärkeää, että ihmisille annettaisiin neuvontaa vaikka nyt hoitotahdon tekemisestä, sitten toisaalta edunvalvontavaltuutuksen tekemisestä, mikä on hirveän kätevä instrumentti, koska paitsi että henkilö voi sen avulla päättää siitä, että kuka hänen raha-asioitaan hoitaa, niin hän voi myös päättää siitä etukäteen, että kuka hoitaa sitten hänen niin kuin hoitoon ja huolenpitoon liittyviä asioita tulevaisuudessa. Et jos tämmöinenkin asia on hoidettu etukäteen, niin paitsi että se helpottaa sit tietenkin niin kuin viranomaisten tilannetta siinä tilanteessa, kun yhtäkkiä sit henkilö ei pystykään enää ollenkaan hoitaa omia asioitaan, niin se helpottaa kummasti etukäteen myös sen asiakkaan itsensä pelkoja sitten siitä, että miten tämä asia tässä etenee. Mun tuli mieleen tuolla ympärivuorokautisessa hoidossa, kun on isoja taloja, niin musta niin kun sitä akuuttia kriisiä aina helpottaisi se, että henkilöstö liikkuisi joustavasti vaikka eri osastojen välillä, että oltaisiin tavallaan koko sen talon käytössä. Että itsellä on ainakin tähän asti semmoinen kokemus, että ollaan hyvin niin kun kiinni siinä, mihin on aikoinaan menty. Ja sitten mä mietin semmoista, että tästä ennakoinnista vielä näiden kriisien hetkellä, niin mulla on hirveän hyvä kokemus siitä, että aika monia asioita voidaan ennakoida ilman, että niistä tulee semmoinen ylenpalttinen kriisi, että esimerkiksi kun meille tulee uusi asukas, niin kaikkien kanssa käydään semmoinen tuloneuvottelu siinä heti tulovaiheessa, ja joskus siinä mennään aika syvällekin asioihin, ja siinä otetaan jo ensimmäisen kerran puheeksi vaikka tämmöiset elämän loppuvaiheen hoitoa koskevat asiat, ja omaisen ei tarvitse päättää siinä, tai läheisen tai asiakkaan, jos hän itse kykenee, vaan me kerrotaan, että vaikka tilanne ei vaadi nyt vielä mitään, niin tämä on kuitenkin meidän kaikkien kohdalla joskus, että me jätetään se hautumaan. Joillakin on heti osoittaa kaikki dokumentit. Tässä mun hoitota, että ei edes antibioottikuuria saa antaa minkäänlaista. Se on minusta ennakointia, ja sitten kun se kriisi tulee, niin me tiedetään, että me ollaan tutustuttu ja kuultu jo vähän näitä ajatuksia. Joo, no, minulla on vähän sama niin kuin tuossa ensimmäisessä, että jos ajattelee, niin jotenkin niin kuin sille asiakkaalle tuoda se, että jos hän on jo vaikka meidän asiakas kotihoidon tai jonkun muun, niin nopea interventio heti siihen, kuntoutus. Siis niin kuin, että voidaan sanoa, että meidän organisaatiossa on tällainen malli, ja, niin kuin, ja se malli toimii sitten. Että se ei toimi niin kuin naapurilla ja sitten toiselle, vaan tiedetään, että näin se on, että jos mulla se vointi romahtaa ja joudun vaikka käymään sairaalassa, mutta tiedän, että okei, siihen tulee sitten sellainen kuntoutusboosti, ja todellakin yritetään vielä saada sitä, niitä mun voimavaroja takaisin sinne. Toki se ei aina sitten niin kun ole ehkä mahdollista, mutta että sitten kuitenkin nopeasti reagoidaan, että silloin, vaikka jos ajatellaan kotihoidon asiakkaalle, aletaan miettiä, että pärjäänkö kotona, niin että jotenkin se saadaan se luottamus, että silloin kun mä tarvitsen sen ympärivuorokautisen paikan, niin mä sitten sen todella saan, eikä siinä sitten arvota kuukausikaupalla sitä. Ja sama niin kuin ehkä omaishoitajista huomaa, että tulee jossain vaiheessa, kun ne omaishoitajat alkaa uupumaan, niin alkaa tulee sille, että pyydetään palvelutarpeen arviointi ja että ei jakseta, että ympärivuorokautiseen niin kuin pitäisi saada. Mutta sitten kun käydään siinä sitä keskustelua, niin sitten sieltä voi tulla, että me halutaan tämä varalle, tämä paikka. Ja meidän pitäisi niin kuin kuitenkin niin kuin vakuuttaa vaikka omaishoitajalle, että sitten kun se tilanne tulee, että jos joudut sairaalaan tai niin kuin tämä omaishoitaja tai joku tilanne, että et enää jaksa, niin me varmasti otetaan se koppi heti
Ja meillä on aina paikka, meillä on aina sänky, vaikka katsotaan meidän virallisia paikkalukuja, niin aina löytyy jostain paikka, että kukaan ei niin kuin joudu heitteille. Joo, siis toi on hirveän tärkeää. Ja mä ajattelin siis sitä, kun ollaan puhuttu tästä palvelusuunnittelusta ja palvelutarpeen arvioinnista, niin olisihan se hyvä ja varmasti ihan mahdollista ottaa siis näitä asioita esille jo siinä palvelutarpeen arvioinnissa. Eli ikään kuin rauhoitettaisiin tosiaan sitä tilannetta sillä, että tämäkin asia sitten tuotaisiin esille niin, että ei voida varmuuden vuoksi varata sitä ympärivuorokautista paikkaa, mutta että suunnitellaan nyt tässä etukäteen sillä tavalla, että sitten kun tilanne on tämmöinen, niin sitten ruvetaan sitä hakemaan. Että se ikään kuin olisi valmiina se polku siinä, ja se olisi nähtävillä sitten sillä asiakkaalla mahdollisesti ja sitten niillä omaisilla. Se auttaisi varmasti tosi paljon. Et mä en tiedä, kuinka paljon sellaista niin kuin ennakoivaa palvelusuunnittelua loppujen lopulta käytetään. Mä luulen, että aika vähän, koska ehkä kunnatkin pelkää joutuvansa sidotuiksi siihen sitten tavalla tai toisella. Mutta kyllä sitä mun mielestä tuossa muodossa voisi hyvin käyttää. Tämä oikeastaan haluaisin kuulla, että Sanna sanoi ennakoiva palvelusuunnitelma. Siis että olisi palvelusuunnitelmaan jo kirjattu jokin toimintatapa, polku tai tuon sorttinen lupaus, kun Mia kuvasi. Niin onko sellainen käytössä? Espoossa, Kauniaisissa, Eksotessa, Tampereella? Mä tiedän, emme varmaan ehkä ihan kirjata noin, mutta tiedän, kun itse päätöksiä sitten teen, kun ne tulee mulle ja omaishoitajan kohdalla. Ja olen saattanut soittaa omaishoitajalla sitten, kun se siinä palvelutarpeen arvioinnissa tulee, että toisaalta omainen niin kuin haluaisi vielä jatkaa, nyt on tuntuu, ettei jaksa. No siinä voidaan sitten miettiä lyhytaikaisia jaksoja, lisätään näitä vuorohoitojaksoja, jotta hän jaksaa. Mutta mä oon kyllä sanonut sitten siellä puhelimessa, että vaikka minä nyt tekisin kielteisen päätöksen, mutta jos se tilanne tulee, niin aina se teidän lähiomainen saa paikan, että ei hän jää sinne kotiin heitteille. Mutta niin kuin se, että laitetaan sinne jonoon ja sitten ne saattaa olla jonossa puoli vuotta, vuosi puolitoista, niin ei sekään sitten ole niin kuin oikein, että varsinkin omaishoitajatilanteessa niin voidaan sanoa, ja ollaan kyllä varmasti siinä tilanteessa aina johonkin pystytty sijoittamaan, kun se akuutti vaihe tulee. Siis että se ei ole osa yksilöllistä palvelusuunnitelmaa tämä varautuminen, tai siis tämä lupaus, vaan se on teillä toimintatavassa ja ikään kuin julkisessa yleisölle tarkoitetussa viestinnässä, tai niin kuin voi kenelle tahansa sanoa, että näin meillä toimitaan, ja kyllä se onnistuu. No periaatteessa, jos se kriisitilanne tulee, niin me kyllä voidaan sanoa, että kyllä me aina otetaan, niin kuin, että ei kukaan jää heitteille. Miten te tuumaatte, kuinka merkityksellinen on tämä, mitä Leila ehdotti ensimmäiseksi keinoksi vastata tähän varautumishaasteeseen. Se, että koko ajan katsotaan, mitä osaamista meidän henkilöstö tarvitsee. Siis meillä on yhä paremmin osaavaa henkilöstöä, ja niin kuin se on osa sitä varautumislupausta. Miltä tämä kuulostaa? Mä mietin tätä niin kuin ihan jo siitä tavallaan palvelutarpeen arvioinnin näkökulmasta, että jos vaikka tehdään RAI siellä alussa ja kyllä se, että sen RAIn tekemisen osaaminen ja sen tuloksen tarkastaminen ja tsekkaaminen, näyttääkö tämä raportti nyt siltä, miltä tämä ihminen näyttää, että osataan arvioida myös itseämme, että onko tässä tehnyt niin kuin pitää ja onko mulla riittävästi koulutusta siihen, onko saanut riittävästi perehdytystä RAIn tekemiseen ja olenko tehnyt niitä merkintöjä, mitä kuuluu tehdä, jotta se tulos siellä on kuvaa sitä ihmistä, eikä ne ole niitä numeroita. Että siltä pohjalta, jos lähdetään niin kun sitä palvelutarvetta, kun arvioidaan ja sitten ruvetaan pohtimaan, että miten me lähdetään palvelusuunnitelmaa tekemään, niin kyllä se lähtee ihan siitä, että se RAI on ihan niin kun luotettavasti oikein tehty. Että semmoisilla väärillä tuloksilla me ei tehdä mitään. Tämä nyt on RAI-seminaari, niin ajattelin ottaa tämän puheeksi.
Kyllä osaamisella on iso merkitys, mutta myös muuta osaamista kuin RAI-osaamista, että mitä se kulloinenkin asiakaskunta tarvitsee, tarpeet muuttuu, että ollaan ajan tasalla, että haasteet vaihtuu ajankohdasta toiseen, että ehdottomasti osaamista. Minusta kuulostaa siltä, että tällainen osaamisen kehittäminen on osa sitä lupausta, että kyllä me osataan hoitaa sitten, kun se kriisi tulee päälle. Ja se on arviointiosaamista ja se on muuta osaamista ja se on sen hoksaamista, että milloin tarvii ehdottaa, että pitäisikö tässä miettiä nyt elämän loppuvaiheen suunnittelua. Sulla oli Sanna seuraava ajatus. Joo, mä sitä vaan mietin, että miten siinä tilanteessa sitten käy sille asiakkaan, sille omalle tahdolle sitten siinä vaiheessa, kun tulee se kriisitilanne ja sitten katsotaan, että joo, että varmasti on joku paikka, mihin sijoittaa ja sitten rauhoitetaan omaista, että kyllä asiat järjestyy sitten, kun sinä et enää jaksa. Mutta meiltä jäi nyt se asiakas, niin kuin se hävisi nyt kokonaan tästä rauhoitettavien listalta, että tässä rauhoitettiin nyt henkilökuntaa ja johtoa ja omaisia. Eli miten sitten se ihminen, joka ehkä haluaa muuttaa kotopalveluasumisen tai ehkä ei halua muuttaa ja ehkä on niin kuin huolissaan, että miten siinä tapahtuu ja minne hän joutuu tai pääsee, niin millä tavalla sitten se tilanne ratkaistaan? Et pikkasen ehkä liukui keskustelu vähän nyt hassuille raiteille. No, mä voisin tähän nyt kyllä kumminkin sanoa, että kyllähän oli, mä nyt katson taas sieltä kotihoidosta, niin asukkaan itsemääräämisoikeushan on Suomessa mun käsittääkseni vahva, katson tuota lakipuolen edustajaa tuolla, että siis eihän me voida väkisin ketään minnekään viedä, mutta siis se, että jos me nähdään se tarve, niin sehän on sitä diplomaatiaa, sitä keskustelua ja yhdessä tuumaamista ja joskus tilanne on sellainen, että pitäisi saada jonnekin, mutta että asiakas ei nyt oikein innostu asiaan, mutta että sitten se, että miten hyviä me ollaan niin kuin taas siinäkin ammatillisesti, että perustellaan ja mietitään yhdessä, mutta että ei se asiakas voi siinä missään nimessä olla ulkopuolinen, koska hän on se kumminkin se kohde, että ihan hyvä huomio tuo oli, että ei tehdä organisaation eikä systeemien näkökulmasta, vaan asiakkaan. Eikä tehdä omaisten kanavilla. Se asiakas on se, joka päättää loppuviimeksi. Mä oon nyt tässä neljä ja puoli vuotta ollut tuossa Espoon kaupungilla töissä ja on semmoista mantraa hokenut nyt tässä, että asiakas on aina osallinen omissa asioissaan, ja niin pitää olla myös siinä niin kuin oli asia mikä tahansa, niin hänen näkökulmansa pitää selvittää, ja mielipiteensä pitää selvittää, että me ei voida tavallaan lähteä päättämään puolesta tai tulkitsemaan niitä asioita, vaan että hän on sen niin kuin itsensä asiantuntija, ja tästähän tänäänkin on ollut puhetta, että saattaa olla, että meillä on niin vahva käsitys siitä, että mikä on hyvä toiselle, niin sitten se ei välttämättä ole hyvä sille ihmiselle itselleen omasta mielestään. Niin tämä pitää aina ottaa huomioon. No miten, teillä on kokemusta, Maarit ja Lea ja Mia ja Leila, niin tästä, mitä Sanna sanoi näistä hoitotahtokysymyksistä ja edunvalvontavaltuutuskysymyksistä? Mä luulen, että esimerkiksi edunvalvontavaltuutus menee koko ajan niin kuin eteenpäin. Ja meillä varmaan kyllä meillä on sosiaalityöntekijöitä vanhuspuolellakin, jotka varmasti sitä asiaa tuo esiin. Ja sitten meillä on vanhusasiamiestä ja muuta, että kyllä se tieto varmaan pikkuhiljaa leviää. Ja lehdistökin on kyllä mun mielestä tuonut sitä asiaa esiin, että mutta ne menee pikkuhiljaa eteenpäin. Mutta lievittääkö ne sitä sen kotona asuvan
vanhan ihmisen tai hoivakodissa asuvan vanhan ihmisen hätää ja huolta, jos nämä asiat on kunnossa. Toimiiko ne? Mulla ei ole, en tee oikeasti sitä asiakastyötä, mutta sanon nyt vaan oman äitini, jonka kanssa on tässä kuussa menossa tekemään edunvalvontavaltuutusta sen takia, että hän haluaa sitten, että turvaa hänen tulevaisuutta. Mä luen, että kyllä monikin ajattelee näin, koska se ei nyt sido tässä kohti mihinkään, mutta sitten kun se tilanne tulee semmoiseksi, että ei pysty hoitaa, niin on se varmaan hälle aika iso asia, että hän tietää, että asiat hoituu. Meillä sama juttu, kyseessä oli isä. Tätä kautta, mutta en tiedä sitten tuolla ihan konkreettisesti ihan kentällä sitten, että kuinka siellä on edennyt. Siis kyllä se helpottaa siis sen asiakkaan oloa varmasti, että kun hän on tehnyt ne päätökset ja sitä kautta se hoitajan niin kuin päätöksenteko helpottuu, kun on selkeä ajatus siitä, kuinka toimitaan, että kun se on tehty paljon aikaisemmin ja näin, niin ehdottomasti niin kuin kannattaa tehdä. Mutta musta tuntuu, että tämä ei ole silleen pysyvästi niinku kenenkään vastuulla tämä, niinku, että kun meidän kaikkien pitäisi tehdä se, että olisi joku instanssi, että kun ei nyt vielä neuvolassa, mutta kun meidän ensimmäisen kerran työterveyshuoltoon, niin siellä sitten niinku otetaan jo, niinku, että oletko tehnyt jo itsellesi, että kun tämä menee aika tänne elämänkaaren loppupäähän, että ne on usein niitä kriisejä sitten, kun hankitaan, mutta että kun sitä ei ole kenellekään niinku tavallaan niin kuin annettu tehtäväksi, niin se nyt vähän on niin ja näin. Saanko vielä lisätä, että ihmisellähän on oikeus muuttaa mieltään. Kyllä. Että jos on joskus sanonut jotain ja päättänyt jotain, tahtonut jotain, niin se ei välttämättä ole sitten 10 vuoden päästä enää sama tahtotila tai sama, mitä niin kuin tavoittelee tai mitä toivoo. Että se varmaan on tärkeää tämä, että kerrataan asioita ja otetaan uudestaan puheeksi. Siis vaikka olisi tehty aikaisemmin, niin silti se pitäisi ottaa siinä tilanteessa uudestaan puheeksi, kun hän tulee teidän hoitokotiin. Kyllä, joo, että tavallaan niin kuin päivittää se vastaamaan, mutta että tavallaan, että ihmiset niin kuin ajattelisi näitä asioita, että se tulee joskus vastaan. Ja sanotaan, että jo 65-vuotiaana, jos jää eläkkeelle, niin pitäisi jo olla selkeä näkemys siitä, miten aikoo itseään hoitaa ja kuntouttaa sitten siihen kolmanteen ikään. Että aika usein tulee ihmisiä vastaan, että ei me ole koskaan puhuttu näistä, kun me on ajateltu, että nämä ei kosketa meitä. Ja nyt tämmöinen vielä vähän tämmöinen omakohtainen kokemus tästä, että mä olin pitkään vammaisjärjestössä töissä, missä mulla työkavereina oli siis paljon vaikeasti vammaisia ihmisiä. Ja siitä oppineena, että ihminen yleensä esimerkiksi haluaa elää kovin mielellään, vaikka etukäteen olisi vaikka semmoinen käsitys, että jos vaikka halvaantuu, niin sitten haluaa kuolla, niin sitten kun on halvaantunut, niin harvemmin haluaakaan kuolla. Niin tein sellaisen suunnitelman muutaman työkaverin kanssa, en ole kyllä muistanut vielä toteuttaa, sitä pitää muistaa, että mä teen sellaisen hoitotahdon, jossa sanotaan, että älkää ikinä vetäkö sitä töpseliä seinästä, että mä luultavasti kuitenkin sitten haluan elää. Eli tosiaan siis voi olla, että vaikka semmoinen ihminen, joka on tottunut aina elämään terveenä, niin terveenä eläessään ajattelee, että minä hänen mitään elvytyksiä tai antibioottikuureja halua, mutta tosiaan voi olla, että tilanne onkin sitten toinen myöhemmin, kun toteaa, että se elämän halu vaikka on sitten suurempi. Että mä kannatan lämpimästi tätä, että niitä asioita kerrataan. Ja jos vaan on mahdollista saada vielä se ihmisen mielipide esille, niin tosiaan yritetään. Tämä on jännä tämä, että mikä on oikein sen henkilön oman toiveen kannalta, koska siinä se... hänhän on se, joka kantaa sitä huolta, joka pelkää sitä tulevaisuutta. Miten te tässä, kun meidän asiakkaat on sairaita vanhoja ihmisiä, toimintakyvyltään heikentyneitä ja todella usein sairauden vuoksi toimintakyvyltään heikentyneitä. Näettekö te lääketieteellisellä viisaudella olevan tässä mitään apua tässä ennakoinnissa? Lääkärinkin pitää kysyä jotain. Aloitanko taas? Mä pääsen siihen, missä on se kuva tätä
Tässä oli hyvä aasinsilta siihen. Siis pelkkä lääketiede, joo, lääketiede ok, mutta se ei ole se ihmisen elämä pelkästään. On tärkeää, että sairaudet hoidetaan ja lääkitykset on kohdallaan ja kaikki, mitä siihen nyt liittyy, mutta sitten se muuten se varautuminen tai ennakointi, niin no joo, meillä tehdään raita ja sitä nyt tietenkin yritetään koko ajan entistä enemmän ottaa mukaan kaikenlaiseen muuhunkin, pelkästään tehdään raja-arvio, mutta se on mukana meillä esimerkiksi semmoisessa riskimittarikehittelyssä. Se on aika iso juttu, en tässä lähde sitä aukaiseen kauhean pitkälti, mutta kumminkin siellä on raja muutamia muita asioita ja sitten on RAI on mukana meidän se paloRAI-hankkeessa, jossa jonkun esitelmän täällä pidinkin ja palomiehet meitäkin oli siinä ja se on nyt se riskimittari nyt aika hyvässä vaiheessa, että ennakoidaan tämmöistä niin kuin paloturvallisuutta. Mutta sitten se, että kun se ihmisen elämä on muutakin kuin sairauksia ja sairastamista ja lääkkeiden syöntiä, niin me on paljon mietitty elämän laatumittareita. Meillä on yhdessä projektissa tehty ihan oma semmoinen, mutta sitten on tämmöisiä ihan Outcome Star Englannista tuleva muistaakseni ja muita. Että siis me on lähdetty miettimään meillä, että mitä se muuta on se ihmisen elämä kuin sitä sairastamista. Eli elämänlaatua ja sitten meillä on lanseerattu semmoinen elämän puu. Mulla on täällä, että jos tämä mies ei nouse ensimmäisellä kerralla, kun tämän sanon, niin mä korotan ääntäni. että me saatais sitten meidän asiakkaasta jotain muutakin niin kuin tietoa kuin pelkästään ne sairaudet ja tämän tyyppiset ja palvelutarpeet, niin ihan meillä on tarkoitus, että me nyt kaikille asiakkaille pikkuhiljaa tehdään tämmöinen elämänpuu. Tämä on muuten meidän sitten nettisivuilla, tämän saa kuka tahansa Suomessa käyttöönsä, jos haluaa. Eli semmoista keskustelua asiakkaan kanssa, että mitä hän haaveilee, mitkä on hänelle elämässä tärkeitä asioita, mitä hän toivoo. Siellä on lempieläin ja lempiruoka ja kaikenlaista. Tämä voisi olla niin kuin siinä, kun mennään asiakkaan luokse. Siellä on tehty palvelu- ja hoitosuunnitelma ja hoitosuunnitelma ja kaikenlaista muuta, niin että saataisiin tämmöisiäkin asioita, että mikä on hänen elämänhistoria, mikä on ollut tärkeä asia, mikä on ollut rankka asia, ketkä on tärkeitä ihmisiä elämässä. Tämä on vähän vapaamuotoisempi, tämä ei ole mikään lomake, joka täytetään rasti ruutuun, onko sulla lapsia, ei ole, onko sisaruksia, onko ystäviä, vaan keskustellen käydään läpi ja kartoitetaan niitä erilaisia asioita, että me ollaan ihan innoissaan tästä. Mistä tämä löytyy siis siltä asiakkaalta? Tämä on meidän, no asiakkaalta, tämä jää asiakkaalle, että me on nyt mietitty sitä, että jos me jotenkin saataisiin tämäkin potilaskertomukseen jotenkin, tai ainakin ne asiat sieltä vietyä sinne, mutta kyllä se on ihan asiakkaan oma juttu, ja jos joku haave muuttuu, niin sitten meillä on semmoisia tarraomenoita ja tarralehtiä, niin sitten voidaan vaihtaa se, niin kuin just että asiat muuttuu. Mutta siis just sen lisäksi, että hoidetaan sitä sairautta ja muuta, niin sitten, että saataisiin siihen elämään, että saataisiin asiakkaat näkemään, että siellä elämässä on jotain muutakin. Siellä on iloisia asioita, siellä on tärkeitä asioita ja vähän semmoista voimaannuttamista ja voimavaraistamista. Ihan Leila, että tuot esiin tämän, että ennakointi, tulevaisuus on myös toiveita ja haaveita, eikä vain pelkoja ja huolia. Ja loistavaa. Saatko tähän? Joo, toi on musta ihan hirveän ihana toi puu. Ja siis tämä kuulostaa nyt järkyttävän tällaisilta juridiselta, mutta mulla tulee sitten mieleen yksi semmoinen aika ihana oikeusasiamiehen ratkaisu, jossa oli kyse taas tästä, että voiko olla elvyttämiskielto ja kuka sen voi asettaa ja miten, mutta se lopputulema siinä tapauksessa oli musta aivan ihana, kun siinä oikeusasiamies tuli siihen tulokseen, että ihmisen elämän laatua ei voi arvioida kukaan muu kuin se ihminen itse. Eli siis joku voi olla sitä mieltä, tässä tapauksessa se oli lääkäri, mutta siis ei se tietenkään aina ole lääkäri. Lääkäri oli ollut sitä mieltä, että ihminen on niin huonossa kunnossa, että hänen elämänlaatunsa on niin huono, että ei hänen kannata enää elää. No sitten sitä asiaa saatiin selviteltyä osaksi tämän asiakkaan vaimon kanssa ja henkilö sitten kuitenkin
elvytettiin ja hän jäi henkiin ja hän oli itse siitä sitten myöskin tyytyväinen. Ja sitten tosiaan todettiin, että se on se ihminen itse, joka sanoo, että mikä se hänen elämänsä laatu ja arvo on. Ja sitä ei voi niin kuin objektiivisen perustein ryhtyä arvioimaan, koska se ei ole sen laatuinen asia, jota arvioidaan just jonkun lomakkeen tai tälle ehkä voisi. Mutta et nimenomaan, että mikä sulle on tärkeää, mikä tekee sun elämästä elämisen arvosta. Ne on hirveän subjektiivisia asioita, ne voi olla ihan mitä vaan. Mutta mun mielestä sitten taas siihen Matin alkuperäiseen kysymykseen, niin mun mielestä siis lääkäreillä ja sitten toisaalta niinku esimerkiksi sosiaalityöntekijöillä on hirveän tärkeä rooli siinä ennakoinnissa, siis erityisesti niinku informaation tuojina. Eli että mikä tämä sun tilanne on, minkä tyyppisiä vaihtoehtoja on, minkälaisia niin kuin palveluvaihtoehtoja, hoitovaihtoehtoja, niiden tuominen ymmärrettävässä muodossa, se on hirveän tärkeää. Mutta niin kuin sanoit teillä, eihän se ole se koko elämä. Niin. Ja osa sitä, mitkä on ne hoitovaihtoehdot, ja nyt jos lääkärin tehtävä oli juuri se hoitovaihtoehtojen tuominen, on se ennuste. Ei ehkä niinkään siinä muodossa, että tohtori, kuinka monta kuukautta minulla on elinaikaa, vaan että miten tällainen sairaus ylipäätään kehittyy ja kehittyykö se paremmin, jos tehdään jotakin kuin jos ei tehdä. Ja järkevämpi siltä lääkäriltä olisi ollut, jos ei ehkä siinä tilanteessa, mutta jossain toisessa tilanteessa olisi, että elvytyksen tai muun toimenpideen ennuste on niin toivottoman huono, että silloin sitten perustellaan, että ei, siis se on silloin enemmän tekninen lääketieteellinen ennuste. Ja sellaisenaan ei kuulu siihen hoitotahdon piiriin, mutta antaa sille taustaa. Just vielä tähän niin kuin näkisin kuitenkin, että jos ajatellaan vaikka meidän asumisyksiköitä, niin sitten kun se vanhus sinne päätyy, niin kyllähän se on yleensä se elämänkaaren loppu ja tiedetään, että ei siinä yleensä ole niin kuin monia vuosia. Toivottavasti kenenkään ei tarvitse asua siellä kymmeniä vuosia, että se on sitten siinä muutama vuosi maksimissaan, mutta että kyllähän se niin kuin sellainen mun mielestä reilusti pitää puhua siinä vaiheessa, kun tullaan. Ja jos on selkeät hoitolinjat niin kuin tehty, että onko parantavaa hoitoa, onko oireita lievittävää, millä sitten termejä käytetäänkään ja organisaatioissa muuta. Mutta että tuotaisiin niin kuin sille asiakkaalle tai asukkaalle, samalla tavalla mun mielestä kotihoidossakin voidaan käydä keskustelua, että missä vaiheessa, että millä tavalla sitten kun se tulee, jos se romahtaa se kunto. Lähdetäänkö viemään sinne ensiapua, onko siitä mitään hyötyä, että siellä hirveässä hässäkässä makaa vanhus ja sitten lopputulema on, että se olisi voinut saada sen jonkun IV-hoidon tai antibiootin siellä omassa kotona tai yksikössä, niin ehkä sitten se, että se omainenkin tietää, että jos tulee joku tilanne, siinä toimitaan näin, ettei se ole sitten sellaista niin kuin vähän kaattismaista, jos se on vaikka ilta-aikaa ei ole lääkäriä ja soitellaan ympäriinsä. Toi työkalu oli tärkeä, joka ei ollut tullut aikaisemmin tässä keskustelussa esiin. Se, että se rauhoittaa sen tekemisen, se ennakoiva suunnitelma. Se tekeminen ei tule kaoottiseksi ja kaikki osalliset tietää, miten tässä aiotaan nyt toimia. Pari asiaa ainakin vielä pitäisi ehtiä, että sitten minun voitaisiin sanoa, että me ollaan käyty tehokas keskustelu. Siis tämä on ollut erittäin mielenkiintoista tähänkin asti. Mutta minkälaiset käytännöt olisi sellaisia, jotka oikeastaan voisi ottaa käyttöön meillä nykyisessä suomalaisessa vanhustenhuollossa, hoitokodeissa, kotihoidossa, palvelutarpeen arviointiyksikössä, kuntien nettisivujen palvelulupauksessa tai jossain muussa tällaisessa ohjeistuksessa. Ja toinen osa, että auttaako raja-arviointi tässä asiassa, tässä ennakointiasiassa, kun se raja-arviointi auttaa tietenkin siinä asiassa, että mitä sä tarvit juuri nyt, mutta kuinka hyvin se auttaa siinä, että entä sitten jatkossa. Tämmöisiin vielä.
Voin sen verran sanoa, että meillä se RAI-arviointi on koko sen hoidon ajan semmoinen kättä pidempää työkalu, että siihen palataan koko ajan, joko se toiminta parani tai heikkeni. Siihen niin kun heti siinä, kun on se tulotilanne, niin oma hoitaja on tehnyt sen RAI-arvioinnin, ja siinä käydään ne keskeiset mittarit, mitä ajatellaan, että katsotaan, että innostuuko se omainen niistä, ja keskustellaan, ja käydään se hoitosuunnitelma läpi, ja elämänkaaritietolomake, teillä oli tämä puu ja muuta, ja sitten siihen palataan, tulee välineuvotteluita, että sitten käydään ehkä sitä hoitoa ja palvelusuunnitelmaa päivitetään, että myös omainen tai asiakas voi olla aloitteen tekijä siinä hoitoneuvottelussa, että se ei ole aina tämä hoitaja, joka tulee. Ja on myös omaiset ottanut esille, että he haluaisivat nyt keskustella, ja siinä löytyy aina usein se yhteinen sävel. Ja sitten kun me on tälleen palaverrattu, usein niin kun pyydetään myös, niin kun omaiset voi kysyä niitä RAI-tuloksia, katsotaan, että se on semmoinen hyvä keskustelun avaus, ja se on semmoinen konkreettinen asia. Ja se on koko ajan siinä mukana. Ja sitten me ollaan käyty myös omaisten illoissa läpi vaikka yksikön RAI-tuloksia samojen keskeisten mittarien osalta, mitä on ehkä näissä hoitoneuvotteluissa käyty, että siellä ei tietenkään ketään yksittäistä, mutta kerrotaan, että meillä on nämä näin ja näin, mutta tässä me ollaan huomattu, että meidän pitäisi kehittää, että kun verrataan muuhun valtakuntaan, ja se on semmoinen tukipylväs, virstanpylväs koko sen asukkaan hoitamisen ajan, ja siinä on aina, että jos ei tiedä mistä aloittaa, niin siitä on hyvä aloittaa ja siihen on myös hyvä päättää asukkaan hoito sitten, kun sen aika on. Voisin meitä sanoa sillä lailla, että meillä on kotihoidossa asiakasvaihtuvuus sen verran iso Tampereella, niin kuin varmaan muuallakin kotihoidon yksiköissä, että me ei ihan reaaliajassa pystytä tekemään RAI-arviointia, vaikka meillä olisi, niin meillä on ihan sapruuna, missä ajassa se pitäisi tehdä. Ja sitten sitä palvelu- ja hoitosuunnitelmaa pitäisi muokata sen mukaan, mitä siellä RAI-arvioinnissa tulee. Tietysti se RAIn tekemisen laatu on yksi semmoinen ikuisuuskysymys varmaan joka paikassa, että se varmasti olisi niin kuin oikein, mahdollisimman oikein se RAI-arvio tehty. Että jos se RAI, kun se tehdään on harvakseltaan, niin siinä välissähän voi tapahtua jotain RAI-arviointia ja taas sitten päivitetä. Että kyllä se semmoisessa pitkän, tai semmoisessa, miten mä nyt sanoisin, en mä sano tässä stabiileissakaan tilanteessa, mutta siis semmoisessa, joka ei ihan äkkiä muutu, niin RAI on tosi hyvä pohja. Mutta sitten kun tulee jotain akuuttia, niin sitten tietysti sen mukaan toimitaan. Mutta sitten mä otan nyt tähän kohti, ettei nyt aika lopu kesken tämän teknologian, mikä on tulossa ja hyvin vahvasti sinne kotihoitoonkin. Heitän sen vain nyt tässä, että silloinhan jos me on tätä etäteknologiaa seurantaa mahdollisuuksia, niin mitä se sitten vaikuttaa siihen asiakkaan muuhun hoitamiseen, kuinka se auttaa vai vähentääkö se kotikäyntejä vai mitä tekee, että se on meidän kaupungissa tulos nyt vauhdilla. Heitän vain tähän, etten unohtaisi sanoa tätäkin näkökulmaa kotihoitoon. Sitä nyt on varmaan palveluasumisessa ollutkin enemmän ehkä kaikenlaista etäseurantaa, mutta kotihoito tulee vauhdilla perässä ja koko ajan kehittyy laitteita. Sitten on nämä kaikki lääkeannospömpelit. En nyt mainitse firmaa, etten mainosta ketään, mutta kumminkin niin ihan tulee muuttaa asioita jonkin verran. Mä vielä mietin just tätä palvelutarpeen arviointia, niin just tällaista, no nyt on tämä Oulun screener, mutta täältäkin on tullut, että vielä pitäisi vähän hioa, että saataisiin, mutta että jollain tavalla, että jos miettisi valtakunnallisesti, että jos täältä RAIsta pystyisi nostaa sellaisia jotain mittaria, että pystyisi Rovaniemeltä Helsinkiin niin kuin vähän katsoa, että samalla tavalla ihmiset niin kuin saavat niitä palveluita. Niin kuin sanoin, että se ei voi olla mihinkään RAIhin perustuva, ja mun mielestä niin kuin jokaisen henkilön kohdalla meidän pitää katsoa aina se niin kuin asiakas, asukas ja katsoa kaikki ne tukiverkot ja mitä siellä on, että toiselle toinen ratkaisu on parempi kuin toiselle, mutta että jotain niin kuin kaipaisin ainakin, meillä ei ole vielä Eksotessa sitä hyödynnetty palvelutarpeen arvioinnissa. Hyvä, jätetään hetkeksi aikaa nyt se, tai ehkä mahdollisesti jopa lopuksi aikaa se itse RAI-arviointi tässä, vaan ne käytännöt. Millaisia käytäntöjä pitäisi
meillä olla vakiintuneita käytäntöjä, jotka sitten hyvin perehdytetty henkilöstö tietää, näin me toimitaan, tämän ennakoinnin tiimoilta. Se auttaisi hirveästi, että se työn tekeminen olisi helpompaa. Että se, mitä niin kuin, nyt joudutaan tekemään, niin on se, että mä nyt menin taas siihen raihin. Mutta että kun tehdään raiarviointi, sieltä tulee tiettyjä tuloksia, tulee rapsia, kapsia, eri käsitteitä, ja sitten me viedään hoito- ja palvelusuunnitelmaa, joka tehdään FinCCn pohjalta, niin vaikka olen suomenkielinen ja Suomen kansalainen, niin silti voin sanoa, että kyllä on vaikeaa mätsätä näitä kahta asiaa yhteen, että siitä tulisi niin kuin looginen kokonaisuus. Todella vaikeaksi on tehty omahoitajien ja yleensäkin hoitotyöntekijöiden tehtävä niin kuin tällä hetkellä, että tämmöistä siltausta se auttaisi sitä kentän työtä ja sitä, että me saataisiin niin kuin semmoiseksi sujuvaksi tämä prosessi. Ja varsinkin se, että jos on vieraskielisiä, niin se käsitteiden ymmärtäminen on niin kuin äärimmäisen vaikeaa. Anteeksi. Siis vaikeaselkoiset käsitteet, jos meillä on hallitus pannut pystyyn norminpurkutalkoot, niin tässä tilataan nyt sitten vaikeaselkoisten käsitteiden hävitystalkoita. Kyllä. Tai jotenkin se, että me ymmärrettäisiin niin kuin ne asiat jotenkin yhdellä käsitteellä eikä monella käsitteellä. Eli selkokielitalkoot. Kiitos. Kyllä meillä Tampereella niin kotihoito- ja asumispalveluissa niin ohjeistetaan työntekijöitä monessakin asiassa ja semmoista yhteneväistä käytäntöä ja kulttuuria tehdä asioita, niin koko ajan niin kuin viedään eteenpäin. Ja esimerkiksi kotiutusprosessi ja tämmöiset, niin meillä on nyt tehty semmoinen kaavio siitä, että miten se niin kuin tapahtuu, kuka ottaa yhteyttä ja minne ottaa ja koska ottaa. Ja se on ilmeisesti nyt ihan hyvin niin kuin lähtenyt eteenpäin. Tosi tärkeä asia se kotiuttamisen onnistuminen on kyllä. Ja mutta että kyllä mä sitten ajattelen, vaikka olisi ohjeitakin ja muuta, mutta elämä on inhimillistä ja on oikeita ihmisiä siellä tekemässä sitä, että semmoinen tiedon välitys, verkostoituminen, yhteydenoton helppous eri tahoille, niin kaikki se palvelee sitä asiakasta loppuviimeksi. Ja se, että uskalletaan rohkeasti kysyä, kun ei osata, ja kysyä neuvoa. Ja sitten se kirjaamisen taso, mikä nyt tässä FinCCn, meillä versio justiinsa vaihtui, niin tässä, että mihinkä kirjataan mitäkin asioita ja mitä siellä nyt käytetään sitten mikäkin asian kohdalle, niin se on kyllä aika haasteellista. Ja allekirjoitan tämän kommentin, että on vähän järjestelmät tehty mielenkiintoisiksi, mutta näin. Ehkä mä käytin vaikeaselkoista käsitettä, että minkälaisia käytäntöjä tarvitaan. Mutta mä otan kiinni aikaisemmasta, kun Leila puhui osaamisesta. Ja mulla on semmoinen jotenkin semmoinen tuntu, että osa meistä omassa työssään, kuka mitäkin työtä tekee, on hyvin aktiivisesti hereille ja reagoi tilanteeseen, joka näyttäisi vaativan reagointia. Ja osa meistä on sellaisia, jotka reagoi oikeastaan vasta sitten, kun pomo sanoo, potkaisee takapuolelle ja sanoo, että hei nyt teet. Niin onko meillä tässä semmoisessa ennakointiherkkyydessä kehittämistä meidän porukoissa, meidän työntekijöiden joukossa? No kyllä voisin allekirjoittaa, että kyllä siellä vielä, jos ihan löytyy varmaan laidas laitaa juuri työntekijää, että jokainen varmaan niin kuin tekee sillä omalla osaamisen tasolla sitä työtä, mutta
tämä paletti on niin hirveän laaja, että jos me ajatellaan sitä yhtä yksittäistä työntekijää, vaikka lähihoitajaa siellä kotihoidon kentällä, niin hänen pitää niin kuin tietää ihan valtavasti. Ja se, että sä saat sen niin kuin isossa organisaatiossa monelle tuhannelle työntekijälle vietyä, että sä osaat meidän palvelujärjestelmän nyt ihan varmasti, että jos joku tulee, niin unissaakin, niin tällä hetkellä se vaatii ihan hirveästi sitä työtä. Mutta että mä mietin, niin kuin, että meilläkin nyt Exotessa on tällainen yhteyskeskus tulossa 24H, yksi puhelinnumero, että asiakas soittaa sinne. Ja siellä on sitten sellainen henkilökunta, eihän hekään pysty heti vastaamaan siihen, mutta että he yhdistää, antaa tiedon, etsii, välittää, ohjaa, ettei se ole sellaista, että soita sinne tänne, en tiedä ja niin kuin näin. Että he tietää. Kuka tietää sitten varmasti? Saatko vielä? Joo. Tuosta osaamisesta tuli mieleen, että aika paljon niin kun, työntekijät pyytää niin kun koulutuksiin liittyen niin kun kohtaamiseen. Ja jotenkin se niin kuin kohtaamisen kouluttaminen on niin kuin jotenkin sellaista, että varsinkin muistisairaan kohtaamiseen, niin kyllähän niitä niin kuin knoppeja on, että mitä asioita kannattaa ottaa huomioon, mutta kyllä se, niin kuin se hoitajuus itsessään niin kuin, ja se ihmisyys, niin kyllä se niin kuin pitäisi riittää siinä kohtaa. Että jotenkin ehkä hoitajat aliarvioivat sitä omaa ammatillista osaamistaan siinä kohtaa ja kokevat epävarmuutta ja sen kautta pyytävät sitä koulutusta. Mutta kuitenkin käytännössä näkee sen, että kyllä sitä kohtaamista osataan tehdä ihan niin kuin ilman, että huomataankaan, että osataan kohdata. Missä määrin tässä vaikeudessa on kyse siitä, että te puhuitte riittävyydestä ja siitä, että meillä, että riittääkö se, mitä meillä on ja on huoli siitä, että riittääkö. Niin, et meidän kulloinkin siinä asiakasta kohtaavat työntekijät pikkusen kantaa huonoa omatuntoa, että kun me voidaan tarjota kumminkin vaan tämän verran, eikä se varmaan kumminkaan riitä, niin sitten ei oikein ole varaa olla hereillä, että no mitä vielä sä saattaisit yli huomenna tarvita. Mä en nyt tuohon oikein osaa sanoa muuta kuin sit se, että kyllähän se riittämättömyys työntekijällä varmaan tulee siitä, että ne kotikäynnit on aika pitkälti aikataulutettu ja sillä lailla, että se saattaa joillakin olla semmoinen vähän niin kuin ahdistavakin tekijä. Pakkohan sitä on tehdä, että saadaan kaikki ne asiakkaat hoidettua, mutta en mä tiedä, kyllä se kohtaaminen siis sillä lailla, että vaikka olisi kuin kiire tai kuin olisi mitä, niin päässä jotain muuta tai jo seuraava asiakas, niin se, että on tässä ja nyt tässä hetkessä sen ajan, mitä siellä on. Että kyllä siellä voidaan ennakoida sitä tulevaakin ihan varmasti, jos se tarpeen on. Että en tiedä, onko se nyt sitten, en mä osaa oikein tyhjentäviä vastauksia tähän haasteelliseen kysymykseen, monisäikeiseen kysymykseen kyllä sanoa, että miten on. Hyvä Leila, mutta ei pidäkään, koska me ollaan keskustelemassa. Silloin ei pidä kenenkään tyhjentää pajatsoa. Mutta hei, mä haastan koko porukan. Jos teillä nyt on ajatuksia tästä teemasta, ennakointi ja varautuminen, ja voisiko se helpottaa meidän asiakkaiden, asukkaiden huolta ja parantaa heidän kokemuksiaan siitä meidän hoidosta, niin täällä mikrofoni juoksee ja meillä on tässä monta viisasta vastaamassa, ei vain yksi kerrallaan pöntössä. Ja me jatketaan sillä aikaa, kun yleisö miettii.
Mä mietin myös sitä, että miten me niin kuin näyttäydytään ulospäin, että ollaan riittävän vakuuttavia ja ollaan hyviä hoitajia. Mutta kyllä mä näen sen johdon niin kuin merkityksen tässä, että johdon pitäisi, tai no johto varmasti omalla niin kuin ajankäytöllään sit miten näkeekin, mutta se, että se tuo tukea silloin, kun se johto lähtee jalkautuu ja lähtee kentälle katsomaan ja kuuntelemaan ihmisiä ja asiakkaita, asukkaita, omaisia, niin kyllä se niin kuin tavallaan varmaan sitä huolta vähentää ja sitä, että voi niin kuin luottaa siihen, että on niin kuin asiaa kiinnostaa niin kuin johtoa myöden. Mä tuli mieleen vaan, että näen, että on että se on todella hyvä ammattitaitoa se, että se hoitaja osaa toimia kulloinkin muuttuvissa tilanteissa, hyödyntää sitä omaa ammattitaitoaan ja oppeaan niin kuin joka ikisessä hetkessä ja sitten toisaalta niin kuin, että hoitaja osaa niin kuin tuoda esille sitä arvostavaa kohtaamista, oli sitten muistisairas tai ei, ja sitä kautta herättää niin kuin tässä asiakkaassa tai asukkaassa luottamusta. Kyllähän meidän kaupungissa kuntademokratia, jos käytetään sitä sanaa, kun se nyt tässä virallinen on, niin sitä, että meidän ylempikin johto, siis apulaispormestarit, pormestarit jalkautuu niihin kuntalaisten tilaisuuksiin mun mielestä kyllä todella aktiivisesti, mutta sitten nämä kotihoidon asiakkaat on vähän semmoinen, koska ne monikaan ei pysty lähteä mihinkään, että miten sitten ne, niihin saadaan kontakti tai miten niistä saadaan sitten, heistä saadaan sitä mielipidettä ja muuta, niin se on niin kuin se haasteellisempi. Mutta jos meillä on sitten näitä asiakastyytyväisyyskyselyitä kyllä joka vuosi käytössä, että sitä kautta kylläkin saadaan, mutta sitten se, että sinne jalkautuu se johto sinne ihan koteihin asti. On sitäkin meillä tapahtunut, mutta tietysti sitä ei ihan hirveästi pystykään, koska jos johdolla on johdon tehtävät ja näin, mutta on meillä sitä tehty, että ihan poliitikkoja on käynyt nyt kotihoidossa kotikäynneillä meidän työntekijöiden kanssa tämän vuoden aikana ja on käynyt palveluasumisessa, on käynyt vanhainkodissa, että ne sai sitten itse päättää, että mihin he haluaa. Mutta se on ollut aika positiivista, että he jalkautuivat ja siitä tehtiin oikein raporttikin sitten, että miten he niin kuin koki ja mitä siellä näki ja mitä ajatteli. Että se poliitikkojenkin ja johtajien esimiestä, siis, jotka ei ole kotihoidon eikä vanhusten palvelusesimiehenä, niin se suunnittelijoiden ja muuten silmien avaaminen, että mitä se kotihoidon konkretia on tai vanhainkodin tai palveluasumisen, että ei se tuolla missään valtuustosalissa selkiä, että se on lähettävä sinne katsomaan sinne kentälle. Mutta oli tosi positiivinen kokemus meidän kyllä kaupungissa se, että ne tuli ja näki ja koki. Onko yleisö? Mä en ole vielä nähnyt tuolla noin käsiä pystyssä, niin että no, veikkaan, että täällä vielä muutama kultapolikko kilisee pussin pohjalla. Saako vielä, mä siteeraan meidän perusturvajohtaja Juha Metsoa, joka sen tilaisuuden aluksi hän avaa näillä sanoilla jotenkin, että asiakkailta ja asukkailta ja potilailta pitäisi aina kysyä. Sen sijaan, että kysytään what's the matter, niin pitäisi kysyä what matters to you. Eli tavallaan, ja tämä on lähtenyt ihan sieltä ulkomailta ehkä tämä asia, mutta se, että se on kantautunut meille ja se on meillä aika vahvana elää tuolla Espoossa, että me ollaan käännetty se näin. Että, ja sehän on sitä asiakaslähtöisyyttä sitten, että kysytään, että mikä sulle merkitsee. Ja kuinka hyvin se ohjaa sitä, mitä sitten oikeasti tehdään?
No, ihmisenhän pitää 17 kertaa kuulla se asia ennen kuin se niin kuin menee perille. Niin kyllä se alkaa pikkuhiljaa tuntumaan. Ja nyt on vuosi 16 vielä. Joo, mutta nämä kaikki tilaisuudet, mitä on, ja monta kertaa kuulee samaa asiaa, niin kyllä siihen alkaa uskomaan. Mä oon oikeastaan nyt niin kuin omaisen paikalla, niin kuinka pitkälle sitä asiakkaan itsemääräämisoikeutta pitää kuunnella, kun mulla on semmoinen tilanne, että se on hieno lähtökohta, mutta oma äiti on ollut niin kuin monta vuotta jo omaishoitaja ja marraskuusta saanut sen omaishoitajuuden, ja sitten ei ole tänä vuonna toteutunut kuin muutama kerta, jolloin isä on ollut kuntoutuksessa, että on voitu käyttää niitä omaishoidon vapaita. Ja nyt sanoin sitten, meillä oli sitten palvelutarpeen arvio elokuussa, ja sovittiin, että sitten kun he mökiltä palaa sitten kotiin ja kaupunkiasuntoon, niin sitten lähtee talviaikaan niin menemään ne omaishoidon vapaat ja intervallijaksot. Ja nyt sitten isä ei ole niihin suostuvainen ja kieltäytyy, vaikka on niin kuin käyty keskustelu, että nämä on ihan välttämättömät, ja ennen kuin sitten toinen siinä sit sairastuu ja on jo kaikki sydänvaivat ja rytmihäiriöt siinä toisella, niin kuin pitkälle sitä pitää sitä itsemääräämisoikeutta kuunnella? Joo, siis et itse saa päättää. Niin, siis tämä on tutumpi asia mulle kuin voisit kuvitellakaan, mutta joo. Siinä ei ole oikeastaan, tai siis totta kai siinä on kyse myös itsemääräämisoikeudesta, mutta siinähän on kyse myös siitä, että ketään ei voi velvoittaa toimimaan omaishoitajana. Eli tavallaan siis, ja samalla kun mä sanon näin, niin mä tiedän, että tästä ei ole apua, mutta kukaan ei voi velvoittaa toisen puolisoa toimimaan omaishoitajana, hän voi sen lopettaa. Ja jos ajattelee ihan niin kuin viranomaislähtökohdasta, niin sehän menee sitten niin, että jos omaishoitaja irtisanoo sen sopimuksen, niin silloin täytyy järjestää jotain muuta hoitoa. Mutta sitten siinä on tietysti tämä, että kun ihmisellä on oikeus päättää, missä asuu, niin toisaalta taas sitten sillä puolisolla, joka tarvitsee sitä apua, niin on kuitenkin niin kuin oikeus jäädä sinne kotiin. Että hän ei voi niin kuin ikään kuin pakko siirtää. Että mä toivoisin, että mulla niin kuin olisi tähän olemassa joku ratkaisu, mutta mulla ei varsinaisesti ole. Että käytännössähän se on niin, että pakkohoitoon ei voi laittaa ihmistä tuommoisessa tilanteessa. Eli pakkohoitoon taas voidaan sit määrätä vain mielenterveyslain tai kehitysvammalain nojalla. Et toi on hirveä pattitilanne, jossa löydät tähän ratkaisun, jolla itsepäisiä isiä ylipuhutaan, niin kerro mullekin. Kiitos. Ja tosiaan se tilanne kuva on sillä lailla hyvä, että tässä hoitamisessa ei ole kysymys vaan siitä avun tarvitsijan niin kuin hoidon saamisesta ja suostuuko hän siihen, vaan myöskin siitä avun antajan osuudesta ja heidän välisestä dynamiikastaan, varsinkin silloin kun omaishoidosta on kysymys. Ja todellakin tämä asuminen sitten tuo siinä sen oman mutkansa. Joo. Ja silti periaatteessa ihmisen itsemääräämisoikeus on olemassa, mutta ei se tarkoita sitä, että hän voi saada mitä haluaa. Niin kun, ei se tarkoita subjektiivista oikeutta mihin tahansa. Tuon ennakointi kuulostaa aika mahdottomalta tempulta tehdä. Okei. Nyt tuntuu siltä, että
että meillä rupeaa olemaan ajatukset vähän sisäänpäin kääntyneitä ja sillä tavalla tämä keskustelu on varmaan syytä lopettaa ja todeta, että isot kiitokset tämänpäiväisestä RAI-seminaarista kaikille yleisössä, isot kiitokset tästä keskustelusta meidän viisaille naisille. Saatte, jotka olette ilmoittautuneet RAI-seminaariin sähköpostiin palautekyselyn, ja vastatkaapa siihen palautekyselyyn, please. Saamme lisää viisautta tehdä hyviä seminaareja jatkossa, ja seuratkaa RAI-verkkosivuja, seuratkaa muitakin ikääntymisen THL-verkkosivuja, ja käyttäkää hyvin RAI-välineitä, ja tehkää tästä Suomen vanhustenhuollosta loistava juttu.